Meille kuluttajille on tärkeää, että käyttämämme tuotteet tuntuvat hyviltä kaikilla aisteilla. Kaupan hyllystä, erottuakseen kilpailijoista, tuotteiden ja pakkausten on puhuteltava useita aisteja. Niin näkö, kuulo, haju kuin makuaistiakin. Me Aistilassa autamme yrityksiä optimoimaan tuotteiden aistittavia ominaisuuksia ja lisäämään tuotekehityksen osumatarkkuutta. Perusta siis päätöksesi mielipiteiden sijasta tutkittuun tietoon. Kauttamme tavoitat aistinvaraisen arvioinnin ammattilaiset, koulutetut arvioijat kuin myös tavalliset kuluttajatkin. Lopulta on kyse kuitenkin onnistuneesta kuluttajakokemuksesta ja tyytyväisistä asiakkaista. Lähden kanssamme kehittämään tuotteestasi menestystä.